Ennen muinoin Käsivarren erämaassa eli jättiläisiä. Homma on muuttunut astetta arktisemmaksi. Tää älytöntä. Pääsi huipulle. Mikä fiilis. Tervetuloa Headbangers Trailin matkaan. Syyskuu lähentelee puolta väliä ja maaruska on jo pitkällä Lapissa. Aivan, mies on päässyt Lappiin. Tarkkasilmäisemmät ovatkin jo huomanneet, että taustallani kohoaa yli kilometrin korkeuteen ehkä Suomen kuvatuin tunturi, Saana. Tällä kertaa ei kuitenkaan nosta Saanatunturille, vaan katseemme suuntautuvat kohti Haltia. Aion siis viettää 7 päivää ja 110 kilometriä Käsivarren erämaassa. Ensimmäiset kilometrit takana. Vaikea pukettaa sanoisi, kuinka iloinen mä oon, että mä saan olla täällä. Vihdoinkin täällä. Ai että, vaikka mä oon tosi väsynyt, niin mun sydän laulaa. Tai ehkä tässä tapauksessa joikaa. Se on jännä fiilis yöjunassa, kun tietää, että pitäisi nukkua. Ja väsyttääkin, mutta mieli ei vaan malta. Mieli tiedostaa, että 10 tonnien metallipeto halkoo yötä ja lähestyy riivatun pedon lailla pohjoista. Jotenkin se adrenaliini vaan pitää hereillä. No, täällä sitä vihdoinkin ollaan, vaikka matka tänne kestikin oikeastaan kauemman kuin lento Helsingistä Bangkokkiin. Ei kai siinä. Mieli on avoinna ja aistit on avoinna vastaanottamaan syksyn ja kaiken, mitä tuolla edessä odottaakin. Tästä tulee käymään niin, että kohta on pimeetä. Pitää kaivaa otsalamppu esiin. Aika kuumottavaa siinä mielessä, että tää on kivikkoinen tää maasto ja nyt joutuu kulkemaan pimeällä. Kyllä mä yritän silti puskea sinne Saarijärvelle asti, mihin oli tarkoitus mennäkin tänään. Ei vaan mennä hissukseen ja olla varovainen. Eiköhän tämä tästä. Katsotaan kuinka käy. Nähdään Saarijärvellä. Huomenta. Nyt on sitten ensimmäinen yö takana nukuttuna. Olipa aikamoinen ensimmäinen päivä. Aika raju. Tuossa eilen kaikki aikataulut vähän venähti. Bussi oli vähän myöhässä ja jätti väärälle pysäkille ja sitten rataan pääsi polullekin vähän myöhemmin. Ja se sitten vähän kostautui, mutta tuli muutenkin aliarvioitua oikeastaan toi ensimmäisen osuuden vaikeusaste. Se oli huomattavasti hitaampi kuin mitä mä kuvittelin. Siinä jossain kohtaa alkoi, oikeastaan siinä kohtaa kun kalottireitti olisi lähtenyt suuntaamaan Norjan puolelle ja vallitsevasta tilanteesta johtuen sinne ei voi mennä,
niin piti lähteä luovimaan kohti Muurivaaraa. Siinä kohtaa muuttui sellaisen ikäväksi kosteikoksi se reitti. Ja se oli tosi hidasta luovia sitä kosteikkoa eteenpäin ilman, että olisi kengät pahemmin kastunut tai mies. Ei kai siinä. No sitten jossain kohtaa alkoi tulla kovinkin selväksi, että mä en ehdi leiriin ennen kuin tulee pimeätä. Pääsin Muurivaaran huipulle. Huippu on sellainen 840 tai 825, jotain sellaista. Mä olin siellä huipulla, niin siinä kohtaa tuli pimeätä. Piti istaa taas siihen Suomen ja Norjan rajapyykin viereen nojailemaan siihen ja virittelemään otsalampua ja ihmettelemään, että mitäs nyt. Oli hieman kuumottavaa kyllä ensimmäinen kerta, kun suunnistin pimeässä otsalampun kanssa vaelluksella. Se heipä siinä sai olla vähän tarkempi jalansijojen kanssa, kun tuli tunturista alas. Ja sehän on sellaista aika pitkää laskeutumista tänne Saarijärvelle, missä nyt ollaan. Kello oli jotain aika lailla 12 siinä vaiheessa, kun mä olin kömpinyt makuupussiin. Olin niin väsynyt, että ei jaksanut ruveta hirveästi mitään ruokaa tekemään. Halusi vaan päästä lämpimään ja nukkumaan. Nukuin onneksi tosi hyvin. Nyt on tosi hyvä fiilis. Aurinko paistaa ja edessä avautuu Saarijärvi. Mikäs tässä? Asiat ei voisi olla paljon paremmin. Nyt me rupean pakkaamaan ja lähdetään katsomaan, miltä reitti edessäpäin näyttää. Kolme ja puoli kilometriä takana. Vaellukset on kyllä mielenkiintoisia siinä mielessä, että tulee käytyä aikamoinen kirjo erilaisia tunteita läpi. Eilen oli eka ihan mieletön fiilis, kun pääsi poluille ja oli upea keli ja nautti vaan ympäristöstä ja luonnosta ja kaikesta ja näin päin pois. Sitten alkoi ne kosteikot, tuli pimeätä. Alkoi olla vähän taas sellainen epätoivoinen fiilis ja rupesi kyseenalaistamaan, että minkä takia mä oon täällä. No, tänään on taas perspektiivi palautettu pääkoppaan ja muistaa hyvinkin vahvasti se, että minkä takia täällä ollaan. Tää on mielettömän kaunis. Mielettömän kaunis paikka. Taas on upea keli. Pitää nauttia sitä tänään, koska huomenna se muuttuu. Sitten onkin sadetta ja mahdollisesti lumi- tai räntäsadetta. No, otetaan vastaan, mitä ikinä sieltä tulee. Mä oon todella kiitollinen, että saa olla just nyt täällä.
Nyt on tauko pidetty Kuonjarjoen autiotuvalla. Tapasin siinä jonkin verran muitakin vaeltajia. Osa oli menossa Haltin suuntaan ja osa oli lähdössä jo toiseen suuntaan. Sain semmoisia uutisia, että Haltin huipulla on tällä hetkellä 50 senttiä lunta, joka on varsin mielenkiintoista. Ajattelen, että, tai siis sitä taustaa vasten, että huomenna alkaa sataa lisää. Ja sitä sataa myös tiistaina. No, tässä on vähän ajateltavaa. Pariksi päiväksi pitää tehdä jonkinnäköisiä planeja ja ratkaisuja. Tai ei kai siinä. Pitää kuitenkin muistaa, että tässä tapauksessa matkan päämäärä ei ole se ainoa juttu, jolla on merkitys, vaan matka itsessään on erittäin arvokas. Nyt otetaan vaan kaikki mahdollinen irti tästä reissusta. Mennään eteenpäin kohti Meekonjärveä. Tuli valkoinen poro vastaan. Osa teistä ehkä muistaakin, että mä oon aiemminkin jutustellut valkoista poroista mun ensimmäisellä videolla muun muassa. No, aika palata aiheeseen. Tässä ympärilläni levittäytyy osa vanhaa Lappia. Tätä erämaata ihminen ei ole vielä turmellut. Täällä on tilaa hengittää ja puhaltaa uutta eloa vanhoihin tarinoihin. Tarina kertoo, että mies rakastui maahiseen ja otti hänet vaimokseen. Myötäislahjaksi he saivat suunnattoman porotokan. Morsian kuitenkin varoitteli miestä, että kulkiessaan kotiin porojen kanssa hän ei saisi katsoa taakseensa, muuten porot katoaisivat. Kaikki sujui hyvin, kunnes he pääsivät kotiin ja porot alkoivat virrata aitaukseen. Mies ei malttanut mieltään ja katsoi taaksensa, jolloin kaikki porot, jotka olivat aitauksen ulkopuolella, katosivat. Tällaisia tarinoita Lappi on täynnä. Olemmehan tälläkin hetkellä jättiläisten, haltioiden ja maahisten valtakunnassa. No niin, lähestytään Meekonjärven autiotupaa viimeistä parista metriä jäljellä. Siellä yövytään sen ympäristössä sitten tänään ja huomenna jatketaan kohti Pihtsusjärveä. Tällaista ollaan Meekonjärvellä. Saavuin tuohon autiotuvan pihaan ja rupesi ripottelemaan vähän vettä. Laitoin hirveällä kiireellä teltan pystyyn. Eikä siinä se loppui aika nopeasti se ripottelu onneksi. Sen jälkeen kävin vähän aikaa rupattelemassa muiden vaeltajien kanssa tuossa tuvassa, jotka siellä siis majoittuvat nyt. Mä tässä on laitellut systeemit oikeille paikoilleen ja
teen hetken päästä vielä hieman ruokaa. Muuta alkaa päivällä aika lailla paketissa. Ehkä luen vähän aikaa kirjaa ja sen semmoista. Huomenna helppo päivä. Ei ole kuin joku 10-11 kilometriä Pihtsusjärvelle. Joten voin nukkua vähän pidempäänkin, jos siltä tuntuu. Ei ole kiire mihinkään. Joka on aivan mahtavaa. Jälleen kerran. Tänään oli todella upea päivä. Tätä Käsivarren erämaa on vienyt mun sydämen mukana. Tänne todennäköisesti tulee palattua vielä uudemmankin kerran. Nyt hyvää yötä. Uinuva jätti valvoi untani tuulten yltyessä laaksossa. Aamulla heräsin lumihuippujen ympäröimänä, pohjoisen paljastaessa todelliset kasvonsa. Sää oli muuttunut radikaalisti ja hieman huolestuttavaan suuntaan. Yhtä lailla lähdin intoa täynnä tuuleen nojaten jatkamaan kulkuani kohti Pihtsusjärveä. Huomenta. Pari kilometriä on jo tultu Meekonjärveltä. Aamulla aika mielenkiintoinen yllätys. Vähän tiputteli lunta taivaalta ja lähimmät tunturien huiput oli saanut kauniin lumipeitteen. No, siinä sitten pakkailin kamoja todella kovassa tuulessa. Tänään on paikotella ollut hillittävät tuulenpuuskat. Ja yhdellä käreissällä aikaisemmin ollut moisia vielä. Nyt sitten kuljetaan kohti Vuopmakasjoen ylitystä. Täällä on käynyt niin, että ilmeisesti kevättulvien myötä vanha silta on lähtenyt, joten nyt pitää sitten kahlata, että löydetään muuta reittiä. Tämmönen aamu. Yö tuli nukuttua vähän heikommin, oli todella kovaa tuulta, myrskytuulta. Joten valvoskelin ja ihmettelin, että pysyyköhän teltta vielä pystyssä koko yön. Mutta ei kai siinä. Muutaman tunnin sain kuitenkin nukuttua, niin taas jaksaa jatkaa matkaa. Joten jatkamme kohti Pihtsusjärveä. Vaivoin ylitettyäni Vuopmakasjoen alkoi käydä hyvin selväksi, että huono keli muuttuisi yhä huonommaksi. Tuulet yltyivät ja piiskasivat haltille pyrkiviä. Autiotuvan viimein ilmestyessä näkyviin luulin sen olevan vain kaunis kangastus pyryttävän lumen keskellä. Hyvää yötä, huomenta ja hyvää päivää. Edellisestä kuvasta on ehtinyt vierähtää jo melkein vuorokauden verran. Eilinen tuossa on mun tähän asti sitten reissueni raskain vaelluspäivä, koska tuuli lähenteli varmaan jotain 15 metriä sekunnissa ja lunta tuli vaakatasossa, siispä ei tarvinnut hirveästi kuvata. No, siinä sitten myös kuultiin sen porukan kanssa, jonka mukana mä eilen vaelsin, että haltilla olisi mahdollisesti jo polviin asti lunta, ja siellähän on ihan hillitön kivikko odottamassa. Tänä aamulla satoi vielä lunta, joten mä tein sen ratkaisun, että mä en lähde riskeeraamaan omaa terveyttäni nousemalla haltille tällä kertaa. Syy siihen on toi mun oikutteleva polvi, se luminen kivikko siellä, ja se tieto tai fakta, että mulla on tossa jalassa aika lailla kesäkauden vaelluskengät, joten ei ollut hirveästi järkeä sitten lähteä ottamaan sitä riskiä, että käy huonosti. Ja sydän sanoi järjen lisäksi, että tämä oli järkevin ratkaisu, vaikka toki se vähän kirpaisee, kun haltin huippu on 9 kilometrin päässä. No, eikä siinä. Tämä on joka tapauksessa aivan fantastinen reissu, ja tämä reissu jatkuu edelleen. Tänään nyt sitten palataan tonne Meekonjärvelle, ja mä oon nyt sitten vähän lyhentänyt vaan joka päivän vaelluspätkiä semmosiksi 10 kilometriksi pätkiksi. Eli loppureissu nautitaan. Eilenkin oli hieno kokemus, vaikka todella rankka sellainen, mutta sain tutustua jälleen kerran monien mahtaviin vaeltajiin. Ja oli todella hienoa huomata jälleen kerran, miten vaeltajien keskuudessa vallitsee yleisesti ottaen hyvä henki. Sillä tupaa oli kyllä aika tupaten täynnä niin sanotusti, koska ilma oli niin kamala, ettei kukaan halunnut, tai ehkä olisi edes kyennyt laittaa telttaa pystyyn tuohon maastoon.
Ja kiitos sille perheelle, joka antoi minulle näitä Inrich Miniä, jotta sain myös lähettyä viestin kotiin, että kaikki on hyvin, koska en päässyt sitä viestiä lähettämään tänään Haltin huipulta. No, mutta nyt lähdetään eteenpäin ja mennään katsomaan, miltä näyttää Pihtsusköngäs, nyt kun sää on hieman parempi. Toiseen suuntaan mennessä toi tuulisukka oli vaakatasossa. Ja siinä pysyi. Hieman on tuuli hellittänyt. Sehän passaa. Kuten aiemmin jo mainitsin, ennen muinoin Käsivarren erämaassa eli jättiläisiä, Haltin heimo, jota johti kukas muukaan kuin mahtava Haltin äijä. Täällä eli myös saana. Tuohon aikoihin he kävivät Jäämerellä kalassa ja pitivät suuria tulia, jotka roihusivat taivaisiin ja loimoivat edelleen meille revontulina. Noihin aikoihin saana rakastui Mallaan ja halusi mennä hänen kanssaan naimisiin. No, heimot kokoontuivat, mutta yhtä ei kutsuttu, Ruotsin puolelta suurta tietäjää Pältsaa. Hän sitten kuitenkin saapui häihin ja aiheutti suurta hämminkiä siellä, jolloin Saana ja Malla päättivät paeta. Tietäjä lähetti heidän peräänsä kylmän viiman, ja tuon viiman saavuttaessa heidät he jäätyivät niille sijoilleen. Oikeanlaisena päivänä voi edelleen kuulla Saanan valittavan ja itkevän rakastettua Mallaa, jonka kyynelistä muodostui kirkasvetinen kilpisjärvi. Nyt on todistettu, että Vuomakasjoen yli voi todella kulkea kuivin jaloin. Which is nice.
toiseen suuntaan tuli kahlattua kroksit jalassa muutaman muun kanssa ja se oli vaarallista. Todella liukkaita kiviä ja sielläkin vesi on kylmää. Se oli huono ratkaisu. Silloin ei tajuttu, että miten tätä kannattaisi niin lähteä ylittämään. Tässä on rannassa tällaista puukepit ristissä ja sen jälkeen lähdetään vaan vetämään sellaista siksakkia tuolla. Siellä on välillä jonkinnäköinen keppi pystyssä. Pitää aina vaan löytää seuraavan kepin luokse tie. Tovi siinä meni. Se oli aika energiakuluttava temppu. Todella kuumottavaa touhua. Vuopamakasjoki ansaitsee kunnioituksensa. Huomenta. Viime yö sujui oikein mukavasti teltassa täällä Meekon järvellä. Eilen meni oikein hyvin, vaikka sinne haltille päästykään, niin jälleen yksi aivan hyvä päivä. Jälleen kerran Vuopamakasjoki oli aika kuumottava ja ylitettävä, mutta eipä siihen taas yksi kokemus tälle reissulle lisää. Nyt istun tässä tuvalla, tulin tähän pakkailemaan ja syön aamupalan ja sen jälkeen lähdetään kohti Kuonjarjokea. Hauska nähdä, minkälainen päivä tänään on edessä. Sen ainakin tiedän, että kuulin siis muilta vaeltajilta, että pitäisi tulla oikein aurinkoinen päivä ja johan se alkaa tuolta pilvien välistä kurkistamaan, joten se lupaa hyvää. Otan sen ilolla vastaan sen muutaman päivän takaisen pyrityksen jälkeen. Tää on älytöntä. Pääsi huipulle. Mikä fiilis. Mun korkean paikan kammolla toi reitti, mikä tänne tulee, oli aika todella pelottava. Käsittämätöntä. Ei ole sanoja. Katsokaa näitä maisemia. Tulipahan heitetty aikamoinen extempore extra seikkailu, jos niin voi sanoa. Tuli sitten ainakin reilu 6 kilometriä lisää matkaa, mutta se oli ehdottomasti sen arvoinen. Joo. Tosiaan Urho Kekkonen on Suomen presidenteistä ehkä se tunnetuin. Hän oli tunnetusti myös
kova luontoihminen, hiihti paljon talvisin ja kesäisin kalasti. Hänen luottohenkilöitä sanotaankin perässä hiihtäjiksi, koska he eivät pysyneet Kekkosen tahdissa. No, Kekkosen vielä ollessa hengissä nämä perässä hiihtäjät rupesivat kaavailemaan hänelle muistomerkkiä. Siihen Kekkonen oli tokaissut, että hän ei halua muistomerkkiä mihinkään julkiselle paikalle. Jos johonkin laitetaan, niin laittakaa se tuohon Saivaaraan. No, sinnehän se sitten ilmestyi. Kekkoselta tunnetusti oli myös tapa saada läpi oma tahtonsa. Onhan se aivan huikealla paikalla, pakko sanoa. Nyt se on nähty, mutta kaikkein tärkeimpänä tuli taas jälleen kerran voitettua omat pelot todella isolla tavalla. Näin korkea paikka Kammoselle toi kiipeäminen tuonne Saivaaran huivulle oli aikamoinen temppu. Pari kertaa meinasin luovuttaa kesken, mutta jostain sitten kuitenkin löytyi vielä sen verran rohkeutta, että uskasin puskea sinne huipulle asti. Ja olen todella iloinen, että mä tein niin. Maisemat on aivan käsittämättömät. En yhtään ihmettele, minkä takia Kekkonen halusi muistomerkkinsä juuri tuonne. Kerrotaan myös, että se oli Kekkoselle rakas tosiaan sen takia, että hän hiihti talvisin näissä maisemissa. Aivan mieletön kokemus. Ja niitähän tällä reissulla on riittänyt. Ai. Tunturin noustuani lumi peitti jälleen maan, ja auringon laskiessa tunturien taa viimeiset hiipuvat säteet veivät mukanaan päivän lämmön. Pakkanen alkoi todenteolla kiristymään, kun viimein lähestyin hämärtyvässä illassa Kuonjarjoen tupaa. Huomenta. Taas ollaan jatkamassa matkaa. Viime yö sujui oikein mukavasti Kuonjarjoen autiotuvalla. Kävi tosi hyvä tuuri, että mahtui sinne, koska homma on muuttunut astetta arktisemmaksi. Täällä on lunta maassa ja riittävästi. Ja sitä myötä maa on varmasti jäässä. Mä en todennäköisesti olisi saanut mun teltan kiiloja hakattua maahan. No, tällä reissulla on kyllä taas vahvistunut se fiilis, että vaeltajat ovat tosiaan oikein hyvää porukkaa yleisesti ottaen. Vaikka tupa oli jälleen täysin niin kuin Pihtsusjärvellä, niin homma hoitui hyvässä hengessä ja hyvällä huumorilla. Ja kenenkään ei tarvinnut mennä tonne kylmään yöhön värjättelemään telttaa. Ilmeisesti yöllä toi lämpötila tippui -5 ja oli aika kova tuuli, koska sen kyllä kuuli sen huminan sinne sisälle asti. Tänään on sitten vähän tällainen pilvisempi versio ja edelleen kova tuuli. Mä oon nyt tässä tällaisessa notkelmassa, niin tänne ei onneksi tuule. Olisi tarkoitus jatkaa ainakin tuonne Saarijärvelle asti. Siellä ilmeisesti ei ole enää lunta maassa. Toinen asia, mikä on myös vahvistunut, on se, että mä tein oikean ratkaisun, kun mä en kiivennyt haltille. Tässä Kuonjarjoen autiotuvalla oli muutama ihminen, jonka tapasin jo aikaisemmin, jotka kiipesivät silloin tiistaina sinne huipulle. Eli sinä päivänä, kun mun oli myös tarkoitus kiivetä sinne. Ja heidän
tarinat vahvistaa sen, että mä en olisi selvinnyt sitä reissusta ilman taas uutta polvivammaa. Siihen lisäksi vahvistamaan vielä se kokemus, että nyt kun mä oon tässä luistellut lumella, niin polvien välillä vähän yrittää juilia, joten helppo yhtälö, jonka vastaus on se, että ratkaisuni oli oikea. Joo, tämmönen päivä on tänään edessä tai tämmönen ilma. Kaunista tämäkin on ja veikkaan tästäkin päivästä tulee aivan mahtavaa. Tarkkasilmäisemmät ehkä huomaavatkin nuo kaukaisuudessa siintävät rakennukset. Siellä on tuossa Saarijärven autiotupa ja varaustupa. No niin, nyt on jäänyt taakse Saarijärvi. Vietin siellä lounaan ja päätin sitten lähteä vielä jatkamaan eteenpäin, koska jalka tuntuu nousevan. Ei kai siinä. Takana on siis Saarijärven kivikko ja sen jälkeiset kosteikot. Jotenkin tätä aluetta voisi kuvata sellaiseksi niin kauniiksi versioksi Mordorista, sillä sitä tämä hyvin paljon muistuttaa. Jos kyseistä elokuvasarjaa tai saagaa ei olisi kuvattu Uudessa-Seelannissa, tämä olisi käynyt varmaan aivan hyvin Peter Jacksonille, koska kivikkoa on kyllä silmien kantamattomiin. Tämän päivän suunnitelma näyttää nyt tällä hetkellä siltä, että mä aion tallustaa tänään Kilpisjärvelle asti. Mä retkeilykeskukselle ja laitan sinne teltan pystyyn ja pääsen suihkuun ja sitten lepäilemään. Huomenna on sitten majoitus Haltinmaalla. Mutta ei pelkoa, reissu ei ole vielä ohi. Kyllä mä vielä jotain keksin, koska tarinoita on vielä paljon kerrottavana. Mutta aivan mahtavaa, että olette ollut tähän asti vielä mukana. Ja muistakaa tuossa tilata mun kanavaa, jos tykkäätte näistä videoista. Ja jos tulee mitä vaan mieleen, niin heittäkää kommenttia tohon alas. Ei kai siinä. Lähdetään tallustamaan viimeisiä kilometrejä. Matkalla tulee vielä ainakin Tsahkaljärvi ja jälleen kerran, no näkyvissä se on jo Saanatunturi. Välillä suorastaan koomista, miten tarinat saavat uusia käänteitä. Aamulla vielä naureskeltiin Kuonjarjoen autiotuvalla porukalla silleen, että minun vaellukseni loppuessa kepsi näyttäisi 98 kilometriä. On se aivan naurettavan lähellä 100 kilometriä. Ja vieläkään se ei rikkoituisi. Mietittiin siinä, että pitäisikö mun heittää joku ylimääräinen lenkki Tsahkaljärven ympäri. Ja sitähän tässä nyt melkeinpä tehdään. Koska mä päätin jossain kohtaa, että hei, mä voisin mennä vaikka teltan kanssa retkeilykeskuksen pihaan nukkumaan.
En tullut ajatelleeksi sitä, että kuinka monta kilometriä siitä tulee ylimääräistä tarpomista. No, tässä sitä ollaan menossa kohti sitä ja 102 kilometriä vaellettuna. No niin, vihdoinkin se rikkoutuu sitten. Nyt mä oon niin väsynyt, mun on pakko keskittyä vaan askellukseen. Joten homman nimi on seuraava. Tässä kohtaa mä sanon hyvää yötä ja huomenna otetaan ynnäys tästä reissusta ja jatketaan vähän tarinointia. Hyvää yötä. Oli jälleen tullut aika lähteä kotiin. Tunnelma oli haikea, mutta reissu oli ylittänyt odotukset. Onneksi bussimatkalla on hyvin aikaa käydä läpi viime päivien tapahtumia. Kirjoitinkin pohjoisen erämaan innoittamana seuraavanlaisen runon, jonka sanojen siivittämänä voin palata yhä uudestaan näihin maisemiin. Ravens flight against the dying of the lights. Wolves call